siellä kukaan peniksi antanut ja ranta keskeyttää. Ajattelen, että pojan kiusassa ei enää liity. Ahtoko tässä edustaa kokemaan urheiluautoilijoita mitään kärkipaikkaa ja tuota välimatkaa siitä on noin 20 metriä suurin piirtein mäkirantaan nähden. Ja mäkirantaan takana on kärkipaikkaa kolmospaikalla, peluspaikalla. Ja matkaa enää rehti 200 metriä, kun on näin sanomista, niin sitten on